I can't wait till I get you on the floor good looking. Moikka moi kaikki! Ihanaa, että olette taas tää mun YouTube-kanavalla. Ja tänään vuorossa on meikki-juttuja. Ja loitetaan siis tämä meikki-luukki. Syksyn ihana helee arkimeikki. Tässä on käytetty muutamia mun tämmösiä ultimate-lemppareita, mitä mä käytän aina oikeastaan melkein joka päivä. Ja sit on käytössä ihan super ihania Oriflamein The One-sarjan uutuuksia. Ja koska mä oon luvannut teille aika monta kertaa jo, että kun 1000 tilaajaa tulee täyteen, niin järkätään täällä YouTubessa myös arvontaa teille. Ja nyt se 1000 on tullut täyteen, joten se on arvonnan vuoro. Ja koska mä ite rakastan tietty meikkiä ihan superesti, niin oli ihan superkivaa, että Oriflame halusi lähteä antaa pienen tuotepaketin teille. Ja nyt kun sä näet tän videon, miten me loihditaan tää meikki, niin sä näet vähän miten mä oon käyttänyt noita Oriflamein meikkejä siellä mun muitten meikkien joukossa. Ja nämä meikit, mitä tässä oli nyt käytössä, niin menee myös siihen arvontapakettiin. Elikkä osallistuu voit helposti tähän arvontaan kommentoimalla tähän videoon alas. Jätä sun sähköpostiosoite, niin mä saan sit kiinni voittajan, kun arvonta päättyy. Kaikki lisätiedot, tarkemmat lisätiedot löydät tuosta alapalkista, alatekstilaatikosta. Ja siinä on myös ne tuotetiedot. Joten, eikö lähdetään meikkaamaan. Toivottavasti saatte inspiraatioa tästä. Ja aloitetaan! Huiu! Pohjalle mä oon laittanut nyt tätä primeria. Tää on Estee Lauderin Perfecting Primer matte. Ja tätä riittää tosi tosi pieni määrä, semmonen puolikas pikkurilin pään kokoinen määrä, ja mä levitän sitä tosi ohuesti vähän T-alueelle ja pikkusen poskiin. Mulla on aika paljon kuitenkin niin kuin epätasaisuutta, niin toi tekee sille kivan mattapinnan ja meikki pysyy parempana pidempään. Ja tosiaan, lähdetään pohjasta liikkeelle, eli primeri on laitettu, mä oon antanut sen olla joku 5 minuuttia, ja nyt mä rupeen sitten työstää pohjaa, ja tänään käytän ihan mun ultimate lemppari Mäkin Studio Fix Fluidia. Ja Beauty Blenderi on sitten mulla käytössä tossa levityksessä. Mä oon nyt jotenkin tähän Mäkkiin tosi ihastunut. Muitakin hyviä on, mutta tää jotenkin sopii mun iholle tosi hyvin. Ja tää sävykin, no nyt tietty rupee vähän vaalenee ihan, mutta tossa loppukesästä NC20. Tää oli tosi hyvä. Mutta mä laitan ihan tohon käteen ensin sitä ja lähde siitä sitten pikkuhiljaa työstämään. Elikkä ihan ensin mä laitan tonne ottaa muutamaan kohtaan nenän varten ja sitten tää Beauty Blenderi. Ja ihan sellaisia tuputuksina. Ja tää on ihana siitä tää Mäkin meikkivoide, että tätä riittää aika pieni määrä ja silti tää peittää tosi hyvin. Ja mulle on tärkeää just se, että se on tosi täyspeittävä se meikkivoide. Koska mulla on kuperosaa vähän poskissa, muutenkin helposti tulee punaiseksi kasvot, niin tällainen peittävä meikkivoide on ihan ehdoton mun iholla. Sitten mä menen tänne alemmas. Noin, ensimmäinen kerros laitettu. Ja tosiaan aika kevyt kerros ja silti peittää kohtuullisen hyvin. Suosittelen kyllä kokeilemaan, jos on sekä iho ja haluaa hyvän peittävän meikin voiteen, mikä ei kuitenkaan kuivata liikaa. Mulla on vähän Estee Lauderin Double Wearin kanssa se, että mä tykkään siitä, se peittää hyvin, mutta se ajoittain ehkä tekee vähän liian kuivaksi. Mulla on kuitenkin pintakuiva iho, niin siitä tulee helposti epäsiisti näköinen, jos on liian tökkö. Nyt on tosiaan pohja laitettu. Ja tässä vaiheessa, ennen kuin mä laitan noin silmälasit, mä pistän tällaista Smashboxin luomiverin pohjustusainetta, primeria. Tätä riittää tosi pieni määrä. Siis tää on niinku ihan superriittosaa. Mä nyt laitoin tuolla, että toikin on ehkä vähän liian paljon. Ja se vähän sekoittaa ja pehmennään sen tossa. Ja sitten tonne luomelle. Ja siis tosta äskeisestä määrästä, mitä mä nyt tuohon laitoin, olisi riittänyt puolet. Nyt menee vähän hukkaa. Toi on niinku ihan megariittosaa. Ja ei kannata laittaa liikaa, että ihan pieni määrä riittää. Sitten jos sinne laittaa liikaa, niin sit siitä tulee helposti jo liian tökö ja epäsiisti siitä silmämeikistä. Ja sit lähdetään
näihin silmäalusiin. Ja tosiaan nyt on käytössä tämmönen NYXin HD Concealer Cash Kerness. Ja tästä on CV03 sävynä. Ja tää on siis, tää mun meni vaan rikki tää, halkasin tän korkin, mutta siis mä tykkään tästä tosi paljon. Tää maksaa joku 7-8 euroa. Tää on kyllä niinku tässä on hintalaatuisuuden kohdilla. Ja tosiaan mä laitan sitä tohon silmiaalle. Ei liikaa. Se on sopiva pieni määrä. Ja tota, sit mä lähden Beauty Blenderin kanssa tuputtelee ja tasoittaa sitä. Ja mä en pese Beauty Blenderia tässä välissä. Et siinä nyt tietty on hiukan sitä meikkivoidetta, mutta se ei haittaa, koska se mun mielestä tasoittaakin sen ihan kivasti tuohon muuhun kasvojen sävyyn, kun siinä on pikkusen jäljellä sitä. Mutta tosiaan mä en sitä meikkivoidetta ihan hirveästi tänne pohjalle erikseen laita, ettei tuu sellainen keki, kamala kakkumainen epäsiisti. Noin. Sitten, nyt rupeaa olemaan pohja aika kunnossa, eli siellä on meikkivoide ja sitten toi peittari. Sen jälkeen mä kiinnitän mun tän meikkipohjan. Mä tykkään käyttää aina irtopuuteria siihen. Eli nyt mulla on tämmönen Jo Blascon. Tää on siis tää on aivan ihana. Ja tota, täällä on ihan tämmönen oma tupsutin, mutta mä tykkään käyttää mieluummin ihan puuterihuiskaa. Ja tota, mä laitan hiukan tota ainetta, siis tämmöstä ihan valkoista irtopuuteria. Ja mä käytän tosiaan tätä kiinnitykseen. Ja mä laitan aina vasta tän irtopuuterin päälle aurinkopuuterit ja muut, koska mun mielestä ne levittyy tasaisemmin ja paremmin. Mutta se on varmaankin ihan makukysymys, jos esimerkiksi käyttää nestemäisiä aurinkopuutereita, niin sittenhän se on parempi laittaa sinne alle. Ja ei kaikki edes käytä siis irtopuutereitakaan. Ja sitten kevyillä tota, sutasuilla sitten lisää. Koko kasvot käyn läpi. Hei muuten, mä unohdin tuossa aluksi sanoa, että mä kuorin mun huulet tällaisella sekoituksella. Täällä on kookosöljyä, sokeri ja vehnänoorasjauhetta ja mä oon sekoittanut ne keskenään. Sillä kuorinut kunnolla huulet. Samalla kun pesin kasvot ennen kosteusvoiteen laittoa, tulee ihanan pehmeät huulet ja kiva laittaa huulipuna siihen päälle. Mut joo, sitten nyt mulla on siis pohja aika lailla kunnossa. Tietty laitetaan vielä aurinkopuuterin poskipuolella, mutta mä laitan äänä vasta lopuksi. Joten nyt lähdetään työstää ripsiä, silmiä ja ripsiä. Ja tota, nyt mulla on testissä tällaisia aivan ihania Oriflamein The One-sarjan uutuuksia. Ja tota, mä käytän nyt kahta luomivärisävyä tänään. Ja nää on sellaiset kuin Peach ja Taupe. Ja tota, toi Peach laitetaan pohjalle ja Taupeella sitten vähän korostellaan. Ja tosiaan Taupe on tonne rusehto, huima varmaan. Tää on tosiaan puuterimaista. Ja Peach tulee sitten ihanan vaaleanpunaisen persikkaista. Ja tota, nämä molemmat on aivan ihania, tosi hienoja kosia. Niistä tulee ihanasti pigmenttiä, mut pystyy niinku periaatteessa tekee kerroksia, eli pikkusen kerrallaan laittamaan, niin saa sitten, että haluuko kevyen vai haluuko vahvan. Ja tota, mä lähden laittamaan nyt tätä Peachia, ja mä laitan sitä tämmöisellä Ecotoolsin ihanalla luomivärisiveltimellä. Tää on ihanaa tämmönen puh. Ja tota, mä pistän tosiaan tähän tää väriä ja korkkiin hiukan niin kun tiputtelen sitä ylimääräisiä, ja sit mä levitän sen koko luomelle. Ja aika kevyt ensimmäinen kerros. Eli mä en halua liian vahvaa siitä heti. Niin tosiaan kannattaa muistaa vähän koputella. Vähän vielä lisää toista kerrosta. Ja taas varovasti ei liikaa. Ihan pieni määrä kerrallaan. Tää on nyt jo mun mielestä. Tässä tulee ihana sellainen pehmeä hehku. Ei glitterimäinen kuitenkaan. Et hehkuu kyllä sen shiny, mutta ei liian semmonen glitter bling bling. Tulee sellainen nätti, ihana Helen meikin ilme.
sitten mä lähden laittaa tummempaa. Ja taas koputtelee vähän alkuun. Ja nyt mä laitan tätä kun tohon liikkuvalle luomelle ja tältä ulkosyrjästä tonne etusyrjään, silleen pienin vedoin. Ja en ihan koko luomelle, mutta aika pitkälti koko luomelle, koska mä haluan, että siinä on sellainen pieni, tummempi häivähdys koko luomella. Mutta ei taaskaan paljon. Toiselle puolelle. Ihanaa shinya, mut ei liian semmoista glitterimäistä. Aivan, siis nää on ihanat. Ja tosiaan jos tykkää, niin tätä voi nyt työstää vielä lisää, laittaa tummemmaksi. Mut mä itse tykkään, että se saa olla aika tämmönen niinku ei liian vahva, että mä tykkään tästä neutraaleista, mut silti on kiva, että on kuitenkin hiukan väriä siellä. Noin, sitten. Periaatteessa pintsiä voisi laittaa myös tonne silmän sisänurkkaan, mutta mä käytän siihen nyt tällaista, tämän saman Oriflame-sarjan kajaalia. Eyelineri, tää on siis aivan ihana. Elikäs tällainen ja ihana tämmönen vaalea sävy. Tätä siis voi käyttää niin kuin ihan normi eyelinerina tai sitten tonne sisäsilmänurkkaan. Elikkä sen voi laittaa tähän vesilinjaankin, mut mä laitan sen nyt. Mä haluan saada tonne katseen sisänurkkaan vähän semmoista avaruutta, elikkä tuolta. Noin. Elikkäs nyt siellä on se peach pohjalla taupe sen jälkeen ja sitten tätä lineria siellä sisänurkassa. Jätän rajaamaan niitä. Elikkä tossa mulla on nyt musta ja sitten vaalea. Se on kuulkaa semmonen kuin nude ja ihan black. Elikkä nude ja musta kajalkynä. Ja mä laitan tätä vaaleeta tohon vesiliin. En liikaa, koska mä en tykkää, jos tosta tulee liian vaalea. Mut ihan silleen kevyesti. Niin se avaa sitä kivasti, sitä katsetta. Noin. Elikkä nyt se alhaalla tossa vesilinjassa on toi vaalea kajali. Joo. Niin. Ja sitten blacki. Ja blackin mä laitan nyt tonne ylös vesilinjaan. Ja se tuo mun mielestä intensiivisyyttä siihen katseessa. Ja sit kun me laitetaan ripsiväri, niin tää jotenkin tekee sit niinku paksumman näköisen siitä ripsirajasta. Ja kivemmän näköisen. Joten mä nostan tätä ja laitan tonne ylös. Tää ei nyt ehkä oo kaikkein kivointa puuhaan. Tottuu kyllä aika napsaa, kun sen pari kertaa tekee. Noin, sisänurkka laitettu. Ja siis joku nyt voisi sanoa, että ei tästä huomaa vielä eroa, mutta mun mielestä siinä kyllä selkeästi tulee semmoinen intensiivisempi katse. Toki sitä voi levittää myös niin kuin tonne yläpuolelle siihen ihan rypsentyveen, niin saa vähän smokea aita, jos haluaa. Kulmakarvat seuraavaksi. Ja mulla on käytössä nyt tää The One, Oriflame One-sarjan kulmakarvakitti. Tää on ihan superkiva ja näppärä. Tässä on pieni niin kuin tonne vahaksi tarkoitettu, eli voi niin kuin saada karvat ojennukseen. Ja sitten on vaaleampi sävy ja tummempi sävy. Ja mä käytän vaaleampaa sävyä. Ja sit mulla on Ecotoolsin, siis ihan ykkös suti. Tää on ihana, viistopäinen. Tää on siis aivan loistava kulmakarvojen kanssa. Yleensä mun hetkinen kulmaharja. Kaiken muun olin muistanut, mutta en kulmaharjaa. Tää on siis ihan tosi tärkeä. Mulla on niin pitkät kulmakarvat, että ne on pakko saada harjan kaulajannuksia, siis nehän menee näin muuten. Eikä niitten tarvitse ihan samanlaista olla. They're not twins, they're siblings. Ja sitten tosiaan tätä väriä. Ensin vähän vaaleampaa. Täyttelen hiukan alakulmaa tosta. Aina muuten aloitan tästä mun oikeasta kulmakarvasta. Jotkut asiat tekee niin rutiinilla, että ei niitä niinku mieti yhtään sen tarkemmin. Paksunnan ja pidennän loppua. No oikein kasvattaneen loppuun asti noi karvat.
Niin sitten mä piirrän ton sitten aina tolleen ekstrana. Noin. Ja sitten sama juttu toiselle puolelle. Tällä puolella on vähän tyhjempää tästä kohtaa, niin saa täyttää enemmän. Alkaa olla aika hyvä. Noin. Ja toi aina vähän tolleen korkeammalle, toi niinku mut ei se haittaa, se on ihan hyvä, että on ihan persoonallista. Mut hei, nyt alkaa olla aika hyvässä mallissa tää meikki. Seuraavaksi lähdemme työstämään ripsiä. Ja nyt mulla on testissä tää Fetalite Mascara The Oneilta. Ja siis Oriflamen ripsarit on siis mulla on, mä tykkään näistä tosi paljon. Tää on ihana tää Fetalite, tää tekee se tosi kevyen. Tää ei oo mun ykkösuosikki, koska mä ite tykkään, että saa olla muhkeet ripset. Ja se The Onein se pinkissä pullossa oleva, sillä tulee tosi muhkeet. Ja se on ihana, mutta sit taas kun haluu arkana vähän sen kevyemmän, raikkaamman meikin, niin silloin tää on ihan ehdoton. Ja tässä on ihana tää harja. Katsotaan, näkyykö se lähempää. Ja niin hän kaatui. Niin, tosiaan kannattaa tehdä kunnon sellaista siksakkia, niin menee sieltä pohjasta asti, niin saa näyttävyyttä. Noin, nyt on ripsiodit laitettu. Ihanan erotellut tuuhevat ripset, mutta ei kuitenkaan sit klimpimäistä. Se on siinä. Mä useimmiten laitan vielä meikin lopuksi yhden kerroksen lisää ripsaria. Mä oon sellainen ripsodifriikki. Mut katsotaan, nyt näyttää kyllä aika hyvältä. Elikkä silmät alkaa olla aika hyvässä jamassa. Ja päästään vielä korostamaan kasvoja ja laittamaan väriä. Elikkä ensimmäisenä aurinkopuutteri. Ja nyt siis taas jälleen kerran tää Onein Oriflamen ja Bronze. Tää on aivan ihana. Ja mä laitan tällaisella niis sudilla sitä. Ja taas ihan pikkusen, tää on myöskin tämmönen jauhemainen. Ja kerroksista laitelin ensin pikkusen ja sitten lähdet työstämään vähitellen ja muista koputtaa. Tää tulee ihanan pehmeä ja sellainen kivasti vähän helee ilme. Mä tykkään tästä tosi paljon. Elikkä voi vähän niinku tehdä suuhun kalamaisesti ja sitten tohon alle kivasti sitä vähän väriä ja sävyä. Mutta sit kun mä oon tähän laittanut, sitä ei enää paljon oo tässä, niin sit mä vien sitä tänne alas myös. Sit vähän lisää. Kokuta. Ja taas tuohon. Hei, mä en tiedä mikä siinä on, mut aina kun mä laitan, niin tällä puolella mun näkyy aina ensimmäiseksi paljon enemmän. Se vaikka mä laittaisin saman verran ainetta. Mä en tiedä, onks mulla jotenkin iho tästä kohtaa, että se imasee sen vai what? Mut joo, sitten taas vähän tänne varovasti. No. Tästä tulee niin ihana sävy. Tää on tänne vähän niinku päivettynyt sävy. Ja ihana helee. Ei taaskaan glitterinen, vaan hyvällä tavalla. Poskipuna. Poskipuna on ehdottoman tärkeä. Ja tää on Rose-sävy ja Oriflamen Oneilta. Ja tää on niin ihana värinen, värinen. Ja ihan kirikisen. Vitsi, mä pesin just mun sudit eilen ja tää on vähän vielä kostea. Toivottavasti se ei töksähdä siihen. Voi vähitellen lähteä niin kuin työstää sitä. Ja jotkut tykkää laittaa ihan vaan tänne hiukan. Mä tykkään laittaa niin kuin tosta poskipäästä tonne. Tänne ohimoille. Ja yleensä mä tein silleen, että mä ensin vähän hymyilen. Ja sitten kun se on oikein pulleena ne poske, niin sitten mä lähden viemään sinne eteenpäin. Eli tästä näin kevyesti. Ihanan heleyden ja söpöyden ja värin siihen meikkiin. Nyt mulla on liian kostea tää suti, mutta eikä tästä hyvä tuu. Mulla on kyllä niin punaiset posket muutenkin, että periaatteessa mä en tarttisi ihan kauheasti poskipäin, mutta kun mä haluaisin, että ne on niinku... Just tää sävy on ihan superihana. Et mulla tulee sellaiset superpunaiset, niin en mä sellaisia haluu. Sen takia mä peitän sen ja sitten mä peikkaan sen eri värin siihen. Kätevä. Ihana olla näin. Nyt on poskipuna laittu. Ihana toinen pieni heleys. Se on huulet jäljellä. Jos mä työn huulin, että mulla on tää Beauty Blender sen kanssa. Käyn huulet läpi. Noin. Ja siis mulla on täällä pohjalla kyllä aika paljon huulirasvaa. Et sen jälkeen kun mä kuorin
Tää haisee aika erikoisesti vehnäurasta. Mä laitan ison kasan huudirasvaa ja sitten niin kauan mä meikkaan, niin kyllä siitä onkin jo lähtenyt. Mutta se vaikuttaa siellä. Ja nyt sitten mä laitan ensin vähän rajausta. Mulla on tämmönen Meslin. Mä oon löytänyt tän täältä Puolasta. Tää on niin hyvä väri. Ihan on toinen perus. Melkein niin kuin omien huulten värin. Ja se on mun mielestä aina paras. Ja usein silleen, että kun mä oon laittanut rajauksen, niin mä pehmenän sitä vähän niin kuin sormien kanssa. Sitten huulipuna, ja tää on taas tuolta Oriflame Oneilta. Tää on ihana, siis nää on niin ihania, nää... Tää on nyt Peach Pavlova. Ja nää on aivan ihania, tosi sellaisia kosteuttavia, ihana hempeit, levittyy hyvin. Nää on kaikki, siis tässä oli monta ihanaa sävyä, mutta mä laitan nyt tosiaan tätä Peachy Pavlovaa. Ja tän voi laittaa siveltimen, mutta mä pistän ihan, tää on niin helppo levittää, niin mä laitan ihan näin. Tää on niin ihana sävykin. Hyvinen girly girl. Mä rakastan tällaista hempeä peach. Ei vaaleanpunainen, mutta tänne hempeä. Hempeä. Ihana. Aika lähellä itseasiassa omaa huultesävyä. Sitten mä usein vielä laitan, kun ollaan ihan tasaiset huulet, niin mä käyn vähän näin läpi sormen kanssa. Ja pehmennetty sen. Ja hyvä kikka, ettei mene huulipunan hampaisiin, on pistää sormi suuhun. Joo, vielä hennän näin, niin ylimääräistä jää just oikeasta kohdasta tuohon huuliin. Näyttää hölmöltä, mutta what gonna do? Ja niin, nyt alkaa olla meikki valmis. Ja tosiaan ei tässä ihan hirveän kauan edes mennyt, että tällaisen Heleen ihanan arkimeikin saa kyllä tehtyä aika iisisti. Ja sitten periaatteessa näillä samoilla tuotteilla pystyy tekemään juhlaankin sopivan, laittaa vähän enemmän pohjalta niin kuin pikkusen vahvemmaksi, varjostaa vähän enemmän, laittaa tummemmat bronssit ja tietty kerran laittaa enemmän luomiväriä. Että esimerkiksi se tummempi luomiväri tällä taupella kerroksittaa sitä enemmän, niin saa kyllä äkkiä paljon näyttävämmän näköiseksi. Ja sitten kajaalit on myös sellainen, millä saa äkkiä lisää intensiivisyyttä, eli mustaa vaan lisää. Ja toisaalta mustaa on semmoinen, että sitä saa helposti tänne sisänurkkaankin laitettua. Ja sit voi vähän pehmentää tällaisella ohuella siveltämällä saa sen vähän pehmeäksi smokkimaiseksi. Ja ihanaa, että katsoitte tämän videon. Kommenttia ja palautetta saa laittaa. Ja nyt erityisesti kannattaa laittaa, koska tosiaan kaikkien kommentoiden kesken arvotaan tää ihana Oriflame The One-paketti. Ja muista jättää sun sähköpostiosoite, jotta mä saan voiton sun osuessa kohdalle sun yhteyttä. Ja ihanaa viikkoa kaikille ja kuullaan taas pian. Moikka! I'm gonna leave it all on the floor tonight.